Noin 9 uutiset ja Juha Kinanen. Kuvaajina meille tänään Joonas, Aino ja Niko. Aiheita tänään tässä uutislähetyksessä on ruokailu leirillä, miten on nukuttu yön aikana ja sitten yleiskuvaa eri puolilta leiriä ja miltä se ruoka on sitten maistunut, kun on herätty tuolta hieman kosteahkosta yöstä uuteen aamuun. Päivä on ollut vähän epävakainen, mutta muuten hyvä ja toiminnot eri puolilla leiriä tällä hetkellä täydessä käynnissä ja niitäkin pääsemme sitten tässä lähetyksessä hieman tutkailemaan. Puuroa meni tänä aamuna 120 litraa ja aamukahvia meni 25 litraa. Keittoa on mennyt noin 170 litraa suunnilleen. Ruoka on ihan hyvä täällä. Kaikki ei tietystikään varmaan tykkää, mutta on se ihan hyvä. Hyvältä. Omasta mielestä ja no niin. Joo, munkin mielestä oli aika hyvää. Ehkä mausteita voisi olla enemmän ainakin mun makuun. Ruoka on aina tarpeeksi ja olen itsekin huomannut, että jos täällä ruoka alkaa jostain asteesta loppumaan, niin siitä tuodaan ihan heti lisää. Oli joo. Oli ja luultavasti kaikille riittää ja vaikka itse syö vähän, niin muille sitten riittää enemmän. No, tietysti jo kun on kerta kesä, niin kiva joku jotain, tietysti jotain tyyli grilliruokaa, niin kuin jotain grillissä tehtyä, mutta säät ei oikein näytä siltä, eikä ruokalista myöskään, että semmoista on luvassa. Mä en oikein tiedä, ehkä ainakin jotain pastaa. Joo, jotain niin kuin ihan vaan kotiruokaa, mitä se olisi kotonakin, ihan vaan niin kuin sellaista, mitä täältä saa. Miten nukuit? No eka yö meni aina huonosti, niin huonosti. No, mä nukuin sillä ihan semi hyvin. Sama. Miten nukuit? Ihan hyvin. Miten nukuit? No ihan hyvin, kiitos. Teltassa oltiin ja vesi pysyy siellä missä pitääkin, eli ulkopuolella. Ihmetellyt erilaisia polkuja, mutkaisia, jyrkkiä tai ihan kapeita. Kaikenlaista uutta tulee eteen reissuilla. Kaikki värit elämä on meillä vastassa. Tämä polku, sitä kulkee saamme, ilot surut jaamme ja voimme uskaltaa. Elämä on polku, jolla voidaan seikkailla. Luottamuksen siivet kantaa kauas matkalla. Tämä polku, sitä kulkee saamme. Ilot, surut jaamme ja voimme uskaltaa. Tätä polku rohkeasti jaamme.
No niin, tässä meillä on tällainen editointiohjelma, Adobe Premiere, joka on ihan tämmöinen ammattitason juttu. Niin tässä on tämmöinen aikajana, johon sitten näitä klippejä, joita kuvaillaan tuolla, niin laitetaan järjestykseen. Onko se Adobe Photoshop? Premiere. Tämä on niin kuin video varten. Ja sitten tänne saadaan sitten laitettua tällä, että kun täällä on kuva, niin sitten voidaan esimerkiksi laittaa tämmöinen siirtymä, eli se niin kuin, tämä on tämmöinen niin kutsuttu ristivaihto. Vilkas keskiviikko ja oikein paljon kaikkea tekemistä löytyi tänään täältä polkuleiriltä Keuruulla isossa kirjassa. Ilta huipentui vielä keskiviikkona eilisen tiistain tapaan juhlateltassa tapahtuneeseen iltaohjelmaan. Iltaohjelmassa esiintyivät leirin housebändi, Pekka Laukkarinen trio ja sitten mielenkiintoinen hajatuksia herättävä, ajatuksia, hajatelmia ja kaikkea tällaista herättävä näytelmä Kuon nuorten esittämänä. Kuohan on kirkon ulkomaanapu, joka tekee humanitaarista työtä ympäri maailmaa, Afrikassa, Aasiassa ja auttaa ihmisiä siellä, missä apua todella tarvitaan. Hyvä päivä, huomenna vielä parempi. Ja katsomme päivän, siis torstain huomisen säätä. Sää näyttää huomattavasti paremmalta kuin tänään. Aamupäivällä aurinko pilkistelee tuolta pilvien raosta, ainakin tuon sääennusteen mukaan. Lämpötila on nousussa sinne 17 asteeseen, ehkä 18. Iltapäivällä sitten hieman ripsoo taas vettä, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa alkaa paranemaan. Ja eihän me olla sokerista, ei me sulata, kun ollaan sateessa. Ei muuta kuin hyvää leiriä.